Se on Vespa tässä, morjes. Nyt on Hengen ja tiedon messut 14. ja 15. lokakuuta, eli nyt lauantaina ja sunnuntaina. Ja siellä on aina paljon semmoista henkistä juttua ja paljon mielenkiintoista informaatiota ja aina jonkun verran ollut rajatietoa ja kaikkea. Itse asiassa Rajatiedon ry taitaa järjestääkin. Niin siellä on tänään semmoinen, tai tuleva lauantai sunnuntai, niin tänä vuonna on teemana siinä semmoinen kosminen teema. Eli se on aika paljon avaruusjuttuja ja kontaktijuttuja ja tällaisia. Jos koet nämä henkiset asiat ja avaruuskulttuura-asiat ja tämmöiset niin kuin itsellesi mukavaksi tai silleen ne koet omaksesi, niin suosittelen tulee mestoille. Ja meitsi on siellä myös sitten sunnuntaina, eli siinä niin kuin viimeisenä päivänä, eli 15. päivän luennoitsemassa. Mulla on siellä yhdessä luokassa sitten esitys, luento kestää noin tunnin, kello 17-18 muistaakseni. Ei kun anteeksi, kello 16-17 on se mun setti. Eli se on se sunnuntai niitä viimeisiä juttuja. Ja niin kantsi tulla paikalle ja siellä on tosi paljon semmoista mukavaa porukkaa. Se on ainut tämmöinen tapahtuma isompi, missä mä oon käynyt. Mä oon pienemmissä sitten käynyt niin kuin yksittäisillä luennoilla ja tämmötti kuuntelemassa, mutta toi on ainut semmoinen isompi tämän alan tapahtuma, missä mä oon käynyt, ja siitä on aikaa sopivasti 10 vuotta, oliko se 2012 vai 2013, kun siellä tuli käytyä. Se oli silloin, kun oli kaikenlaista juttua. Mutta joo, katsotaan vähän, mitä kaikkea siellä on sitten. Mä voin tässä vähän näyttää, mä itseäänkin kiinnostaa. Eli tää on täällä Rajatiedon yhteistyö ry:n sivulta, eli rajatieto.fi-sivut löytyy tämä messuohjelma, eli kun menee tänne rajatieto.fi, ja sitten täällä on heti Hengen ja tiedon messut. Messuohjelmat 2023, niin pääsee tuohon. Ja täällä voisi ostaa liputkin. Ja se on tosiaan täällä Helsingissä tosiaan, Helsingin suomalainen yhteiskoulu. Ja tuossa on osoite Isovanhattia 8. Tuossa näkyy ne aikataulut, eli lauantaina 10-18, suuntaan 10-17. Siinä voi ottaa kahden päivän lipun, mikä on tietysti vähän halvempi per päivä, tai sitten voi ottaa yhden päivän lipun, johtuu ihan ketä luen, että se haluaa mennä kuuntelemaan, mikä se fiilis on sitten. Katsotaan, tämä messulehti on tuolla lausassa myös, siinä näkyy sitten ne aikataulutkin myös tarkemmin. Alright, siinä näkyy, siellä on Jaska Love tosiaan myös on, ja sitten Slimilli ja kaikkea muutakin, Seppo Tanhua löytyy, ja kaikki Erkki Lehtiranta, kaikkea tämmöisiä vanhoja konkareita. Ja sitten on ulkomailtakin JJ Desiri Hurtak. JJ Desiri ja Hurtakki, henkisiä tyyppejä. On kuullut nimet, mutta en itse asiassa tunne niin hyvin. En tunne näitä kaikkia juttuja. Kaikkia en tiedä näistä jutuista, mutta sen takia on kiva mennä itse. Aion mennä sinne sitä aikaisemmin myös paikalle. Meidän itse myös sitten kuuntelemaan juttuja ja niin edespäin. Siellä on tosiaan sit paljon kaikkia näyttelyjä, asettajia ja muita, että kansi ottaa käteistä mukaan tai pankkikortti ainakin tai tälleen. Ja jossain voi olla, että pitää maksaa käteisellä. Ja niin edespäin. Ja mua saa sitten tulla morottaa myös ja saa tulla kuuntelemaan mun luennon, jos se tuntuu. Ja sen luennon jälkeen voisi jäädä mukaan jutteleekin kyllä, jos se tuntuu. Ja niin edespäin. Mielelläni tapaan sitten siellä ihmisiä, mitkä ei välttämättä sille ei muuten tule nähtyä, niin siellä on sitten hyvä tutustua tyyppeihin, koska sitten on paljon sama henkistä porukkaa, niin se on mukava aina. Okei. Täällä on sitten Hurtakeilla on sitten kosmisia kohtamisia teemana. Heikki Kulju on pitää Rovaniemen lennoston UFO-tapauksesta kertoa, toi UFO-tutkija Heikki Kulju muun muassa. Kosminen tutkimusmatkailla tavalliset kohtaamiset. Remi Kanai, hän on vissiin Japanista vai Kiinasta oli tää. Ja se tulkataan suomeksi. Täällä on mediatilaisuutta löytyy. Planeettavoimien pimeys valo. Täällä on todella paljon kaikkea niin kuin mielenkiintoista. Näillä on useampia näillä Hurtakeilla. Sitten, ei kun mä katsoin väärin. Ei ollutkaan. Human Design Finland, uusi 9 keskuksen kehosi. Okei, täällä on paljon mielenkiintoista settiä. Tämä on tosiaan, tässä on lauantai-ohjelma. Täällä on tosiaan, näitä on tosi paljon täällä
juhlasali, maasali, minisemeritali ja pikkusali, ohjelmatila, työpajatila, nuoristila, hiljennystila, taivas 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 juttua samaan aikaan. Että aika niinku, siitä saa sitten päättää, mihin menee. Että aika isot niinku puitteet on kyllä. Tässäkin on 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Mä katson, mulla on täällä nuorisotila 3 NS on se mun setti sitten. All right, eli tuossa näkyykin kokemuksia uutisia kosmista ja ystävistä. Tuun sitten kertoa tosiaan siellä omista kokemuksista jonkun verran ja sitten kertoa, mitä nyt maailmalla tapahtuu ja mitä kaikkea sitten on näissä niin kuin kosmisissa piireissä, vähän sisäpiirijuttu ehkä. Että semmoista, mitä ei nyt hirveästi iltaehdessä ja muualla kerrota. Mutta ehkä sitten meksikoalienistakin niin kuin nopeasti mainitsen jotain, mutta tai Meksikon humanoidista. Sitten on Perussakin on tapahtunut mielenkiintoisia juttuja. Mulla on tässä muutama päivä vielä sitten aikaa tehdä sitä luentoa, että en ole sitä vielä saanut valmiiksi tosiaan, on tässä hyvin aikaa, ei mitään kiirettä. Ja se on tosiaan toi 50 minuuttia, niin siihen helposti pelkästään omista kokemuksista kertomiseen menisi toi. Mutta joo, sitten no, tämä nyt näkee vähän tarkemmin tuosta sitten. Siellä on kosmisia äänihoitomatkoja myös sitten ja niin edespäin. Ja todella mielenkiintoista. Tässä pitäisi varmaan olla monta aikaliinaa. Nyt pitäisi olla joku aikakone, että voisi käydä noin kaikki sitten, koska samaan aikaan on niin kuin monta esiintyjä sitten, niin täytyy sanoa, että aika iso setti. Mitäköhän tämä maksoi, jos haluatte sen vielä selvittää, niin mä näytän tuossa sitten sen tuossa lopussa sitten. Okei, tässä näkyy sitten tämä. Antti Launonen juontaa siellä ja Anniina Vertanen myös. Ja alright, ja tässä on sitten kartta tosiaan. No te voitte sitten käydä tämän sitten latamassa sitten. Täällä on vähän tarkemmin sitten. Alright. No mä katson sen hinnan teille vielä tuosta. Että mitä noin maksaa nyt toi. Siellä on tosiaan aika paljon näyttelyasettajia myös, tässä näkyy niitäkin sitten, mutta siellä on tuttu tää kivityyppi myy taas, sen naama jää tonne piiloon, mutta hänet muistan hengen tiedämessulta. Myy siellä kiviä ja kristalleja ja tämmösiä. Sieltä taisi jonkun kiven silloin ostaa tai jonkun käsikorun tai jonkun aikoinaan. Eli yhdelle päivälle on mä en tiedä, miten tässä on 2 päivän lipun sitten ostettu, vai pitääkö ostaa vain 1 ja 1. Täällä ei varmaan sitten ole niinku. Mutta joo, täällä sitten tosiaan, jos on eläkeläinen tai opiskelija, niin sitten saa halvempaa hintaa. Muuten se on 31,90 päivä. Ja täytyy sanoa, että aika todella pieni hinta. Jos miettii, että siellä on niinku monta luennoitsijaa. Tietysti siellä sitten kerkeä ehkä 6 kuuntelemaan yhteensä, että sä et voi olla niissä kaikissa saleissa samaan aikaan, mutta siellä on se 5-6 luentoa, niin se on vajaa 10 luentoa, että aika halpakin hinta täytyy sanoa. Ja tälleen. Eli ainakaan hinnasta ei ole kiinni. Ja sitten no kirjojakin siellä myydään, niin kuin näkyy tuossa, mutta joo. Mä en itse vielä päättänyt, menkö lauantaina jo sinne Helsinkiin ja sitten on siellä ehkä yötä. Koska sitten mä voisin käydä lauantaina katselemaan ne meiningit siellä ja sitten sunnuntaina katsoa meiningit kans. Tai sitten mä menen vasta sunnuntaina joskus aamulla päivällä sinne ja menen vähän pyöriin ja sitten vedän sen oman luennon. En tiedä vielä, täytyy katsoa mitä mä nyt tässä päätän, että miten hommat menee. Ja laittakaa kommentteihin, ootteko tulossa ja haluatteko miitata ja niin edespäin. Ei mulla muuta. Tämä nyt oli tämmöinen ilmoitusluontoinen video. Mä en halua vetää tätä sen pitemmäksi, että ei mitään. Tervetuloa mestoille. Eka kerta, kun mä oon tämmöisellä isolla jutulla. On luennoinut aikaisemminkin kyllä tässä muutamia kertoja. Ja sitten, no siitä viime luentojutustahan mä tein sitten sen
mun kanavat löytyy ilmaiseksi se 3 tunnin setti parhaita todisteita avaruuselämästä ja miksi he ovat täällä löytyy. Ja nyt menen sitten tosiaan tuonne luennoitsemaan. Siellä saa ilmeisesti kuvatakin sitten, niin saatte kuvata mun luennon, jos haluatte myös. Ja laittaa vaikka YouTubeen. Ja jos kuvatte mun luennon, niin kuvatkaa se alusta loppuun ja sitten laittakaa mulle se myös, niin mä voin laittaa se omalle kanavalle. Voitte ottaa se tietysti omiin harkistoihin ja vaikka omalle kanavallekin laittaa, jos haluatte, mutta lähettäkää se myös mulle. Niin olisi hienoa, että saadaan se sitten myös talteen. Mutta joo, tälleen. Tervetuloa, nähdään ja toivottavasti nähdään. Morjes.